Kevin Cosby Benissan, miten pre-season on mennyt? Mennyt hyvin. Tää oli nyt kolmas vai neljäs peli, niin itselle eka peli avauksessa ja mun mielestä meni ihan hyvin. Ja hyviä. Koko joukkueella oli mun mielestä hyvä ilme tänään, että jatketaan tällaisella ilmeellä. Sä olet viime kaudella tosi paljon sivussa peleistä, mutta mikä sun kunto on tällä hetkellä? No nyt on hyvä kunto. Päässyt treenaamaan 2-3 viikkoa silleen täysin joukkueen mukana ja koko ajan tuntuu paremmalta, koko ajan sai alkoi enemmän liikkeelle ja pääsee siihen pelitempoon mukaan, niin on maistunut pelata kyllä ja treenata. Sä oot pelannut nyt wingbackin paikalla. Onko se sulle kaikista mieluisin rooli? On. Kyllä mä sanoisin, että siellä on niin kuin pelattu nyt pari vuotta silleen enemmän tai vähemmän. Ja mulle se sopii hyvin. Se on semmoinen, että siinä pääsee aktiivisesti niin kuin osallistuu puolustuspeliin siellä ylempään kenttään ja sitten myös hyökkäyspeliin enemmän. Niin kyllä mä viihdyn sillä paikalla. Kuvaile vielä vähän, että miten toi wingbackin rooli eroaa esimerkiksi tavallisesta laitapuolustajan roolista? No just ehkä niin kuin mä sanoin, että puolustuspelissä ja pressissä on aktiivisemmin mukana ja sitten tietenkin sulla hyökätessä koko laidalla tavallaan vastuu, niin ehkä semmoinen niin kuin dynaamisempi ja semmoinen ehkä on pelissä aktiivisemmin mukana. Että niin mä sanoisin, niin kuin jos miettii tätä meidän pelitapaa. Kiitos Kevin ja tsemppiä jatkoa. Kiitos.